Mutta sitten kun tehdään näitä omakohtaisia kokeiluja, rakennetaan jotain laitteita, huomataan miten se toimii ja sitä kautta tähän juttuun pääsee sisään ja se avautuu se asia, koska se omakohtainen oivaltaminen, ymmärtäminen, niin on oikeastaan kaiken ydin. Ja vielä Rajakylän koulun 6A. Eli onneksi olkoon teille kaikille tänne loppukilpailun pääsystä. Kirjoitettu nimi. Loppuviritykset. Olette tehneet hienoa työtä ja sen takia, vaikka tässä teidät joudutaan laittamaan järjestykseen tässä kilpailussa, niin olen sitä mieltä, että olette kaikki voittajia ja sen takia antakaa aplodit itsellenne. Näette, jos sattuisi nyt tähtää yli. Hyvin sai syödä. Kunnon ateri. Paitsi jälkeen. Joo, tää on eläjäi.